Yes. Juu, tässä Miika, Pokemon kouluttaja 95. Nyt käydään läpi viikon playoff jukureiden ja kärppien tulos tai ulos pelin jälkipyykit. Ensimmäinen maali, Ondrej Kovacic, 1-0. Ajassa 1.22, syöttäjänä Konsta Helenius. Markus Ruusu, 2 minuuttia. Pelin viivyttäminen kiekko katsomoon sijaiskärsijänä Topias Hynninen. Ajassa 4.37. Ajassa 4.43. Joonas Kemppainen. 1-1. Syöttäjänä Aleksi Antin Roikko ja Ville Koivunen. Viktor Berglund. 2 minuuttia korkea maila. Ajassa 5.46. Ville Koivunen majasta kiinni pitäminen 2 minuuttia. Ajassa 10.39. Julius Junttila. 2 minuuttia kampitus. Ajassa 13.40. Patrik Puistola. 2-1. Syöttäjänä Konsta Helenius ja Kasper Soini. Ajassa 25.23. Konsta Helenius, väkivaltaisuus 2 minuuttia. Ajassa 31.35. Samassa ajassa Kasper Björkvist, väkivaltaisuus 2 minuuttia. Jesper Piitulainen 3-1. Ajassa 31.46. Syöttäjänä Niklas Lundgren ja Oskar Spatna. Niko Huhtanen, 2 minuuttia väkivaltaisuus ja samassa ajassa Emil Pieniniemi, 2 minuuttia väkivaltaisuus samassa ajassa. 32.52. Oliver Larsen koukkaaminen ajassa 34.30. Teemu Turunen ylivoimalla 2-3. Ajassa 35.29. Syöttäjänä Ville Koivunen ja Miika Koivisto. Oskar Spatna, 2 minuuttia, kampitus. Kärsijänä Pekka Jormakka. Ajassa 52.47. Aika lisää Kärpille. Niklas Westerholm ulos samassa ajassa. Patrik Puistola tyhjään maaliin. 2-4 eli tyhjään maaliin, syöttäjänä Konsta Helenius ja Pekka Jormakka. Ajassa 58.17. Miika Koivisto, korkea maila, 2 minuuttia. Ajassa 58.48. Samassa ajassa Niklas Westerholm sisään. Anteeksi, kaverille piti vaan vastata. Jatketaan. Patrik Puistola 5-2. Syöttäjänä Oskar Spatna ja Pekka Jormakka. Eli hattutemppu Puistolalle. Se oli kyllä aikamoista, että... Ja lopputulos 5-2 meille. Ja kaikki...
5-minuuttisia jäähyjä jaettiin Nutsätterille, Huhtaselle. Ja nuhat aika paljonkin. Joo. Tässä ovat kaikki loput jäähyt. Näin, sarja nyt meille 3-1. Tai siis Kärpille tällä hetkellä. Mutta sarja jatkuu vielä. Elikkä seuraavan kerran ottelu on torstaina jatkuu. 18.30 jatketaan Oulussa. Mutta huomenna meillä on vapaa päivä. Ja treenataan ja huivitaan. Ei muuta kuin mukavaa illan jatkoa kaikille. Ja tilaa mun YouTube-kanavani. Moikka!